Mörö kaikille! K-Suomi täällä ja tällä kertaa olemme The Escapes parissa. Mä en kyllä näe mitään viivaa. Ja mun nimi oli... Mikä oli mun nimi? Chaos, okei. En mä muista mitään tästä. Niin tässä oli sitten tää toinen video. Nyt mulla on... Mä taas siirrytkin jotain filmi. Me kattaa hatket. Mä en toskaan keksi mitä puhetta. Tässä on nyt tää vitsi toinen video ja... Niin. Tää on luultavasti toinen video tosta vankilassa ja sitten mä tein sen kolmannen, jos mä pakeneen. Mutta jo, mulle ei tullut mitään kysymyksiä siitä, että haluttais niinku kaikki nämä osat. Niin mikä sitten? Tässä voin tälleen mitään liian tähän jotain rohkaa. No ei, mä sain töitä. Nyt mun pitää vielä mun... Ei hyväksytyt tavarat. Mun pulpettiin piiloon mulla. Lusikot ihan hirveesti. Just jokainen oma... Tää... Niin, mikä tää... Mikä? Oma... Tää... Työttää sellikaveri niin varastamaan niin tavaroita. Olisi aika ikävää, jos pystyis. Ja miksi mä valitsin tän työn? No tästä saa todella hyvää rahaa ja tästä saa näitä timbereitä. Nää timberit on erittäin tärkeitä, jos aiot niinku kaivamalla päästä pois. Toki sitten ne suuttuu, että sä kannat timpereitä. Tää on kyllä maailman yksi nopeimpia rakentajia. Hetkessä rakentaa tämmösen penkin. Niin. Niin. Apua. Tuossa kun mulla tää ajastin näkyy tossa, että kauan mä oon kuvannut, niin... Mä löysin sen saman tuin tohon kahdesti. Oh. Mä otan puun palikan. Droppaan. Oh. Nyt kaikki on vihaisia. Nyt mä voisin vaikka mennä hakemaan haarukoita. Ja toteuttaa suunnitelmaa tuhoa seinä. Tarviin 1, 2... No juuri sopii. Itse tuolla on veitsi. Täällä on sitten näitä prison dressejä. Ne on sellaisia tavaroita, jonne niinku laitetaan vai esimerkiksi mitä ei haluttuja asioita. Muun muassa joku kro tämmönen piikkaajaksi tai lapio. Mulla on kyllä aika naissi. Aista, että joku huomaisi mun tän hajottamiseen, niin se olisi vähän innoittavampaa. Sitten tää koko rakennus... Jos tää rakennus koko ajan murtus, se olisi todella paha. Mä pääsisin käytännössä pakoon. Nyt jos... Voi vitseitä. Mä en voi kaivaa seinää, kun meillä on kuntoilukunti. Tai mihin ne poliisit asettuu? No, en mä voi kaivaa. Jee. Nää prison dressit...
on erittäin kannattava hankkia, jos sä meet niinku aiot paeta täältä jotenkin kaivamalla tai sille. Koska niistä tulee yleensä ihan älyttömän hyödyllistä, pitää mennä sulle. Saa vähän energiaa takaisin, niin voi kaivaa. En mä oikein ite koskaan keksitellyt mitään sanottavaa. Sitten nää suuttuu ihan älyttömän. Ja mä en voi mennä uloskaan nyt, koska muuten sniperit ampuu. Ja no me ollaan tässä pyörileikki. Mutta tiesittekö, että pieni pieni pyörileikki on erittäin tämmönen apua. Ei saa jäädä seinin jumiin tai tulla lyömään. Tulee lyömään. Niin se on... Ai. Se muuten pystyy johtamaan noin tällä. Sitten ne ei ammu mua. Paetaan. Ui. Koska en tuolla... Oli joku tainnut. Jee, pääsin pakoon. Mitä sitten? Mennään hakkaa seinää. Pitää vaan varoa nyt, ettei ne pääse. Sitten kun jos joku kaveri, joka ei niinku tykkää susta ja käy sun sellis, niinku asuu sun sellissä ja se näkee, että sä kaivat, niin se vaan huutaa poliisit paikalle. Se on hirveen rassittavaa. Sitten kun saattaa olla hyvin se... Sanotaanko tätä seinän rikkoa. Ne ei maha mitään sille. Mitä? Mä en oo tehnyt vitsin mitään. Ai, auttakaa. Joku hullu hakkaa. Miten sä voi sitten vaan kävellä tän pöytien yli? No voi vitsit. Ihan kusin. No annaks mulle joku haarukka. Niin toki mä menetin rahoja. Noniin, hajotetaan tää seinää. No. Mulla on plassi stack. Tää on aivan mahtavaa. Karkaamiselle. Toki yks tapa, että avaimien kautta karkaa. Tää on taas... Näillä plastikki... Mitä? Mikä nää plastikki... Sä pääset tosta ovista. Niinku ihan sille ilman ongelmia. Tää on ainoastaan tommosia, jossa on tommonen punainen lukko. Ne on niinku henkilöstöovia. Josta pitäisi käytännössä vaan päästä henkilöstä, mutta kun mä oon niin ovella, että mä sain ton avaimen, niin mä voin nyt itsekin kävellä niistä. Toki mut sitä ammutaan, jos mä menen päivä sillä siellä. Mutta yöllä, jos mä saisin jotakin, saisin yöllä pakko, niin mä pystyisin silloin niin karkaamaan se sieltä ihan ongelmitta. Ja nyt on 108. Tule seuraava. Jos mä sen olisin uutinkin, mä olisin saanut näitä prisonerin trasseja. Sitten mä olisin saanut metalleja. Ja päässyt katolle. Harvoin kun valkoista avainta ei voi saada.
Tos aika hienoa. Niin vois vaan kävellä pois. Toki ne rupes ampua sua. Ainakin tässä vankilassa. Noin. Niin. Vois miettiä minnekä täältä pystyis nyt karkaamaan. Tää pääsi hyvin useaan paikkaan pelkillä avaimilla. Tästä on suikkuu. Mä menen siellä alkaa tutkia selle. Tulee jotain mielenkiintoa tähänkin videoon. Ja Knickknackerton, joka on annettu tuttu. Trolley kakeli. En ole täällä. En ole täällä. Olin poissa. Mä olen siellä missä mun pitää olla. Eli katsomassa tossa selleen. Timberi. Folio. Nice. Mä en ollut siellä. No niin. Minun kuningas on saapunut. Mikä? Kuka? Miksi mä en saa tavata mun kuningasta? Hansi taavetti. No, ei kiinnosta. Pitää tutki Epelin ja Amazing Guy Bugetteja. Nyt tarvitsee saada vähän rahaa. Rahat on mukaan. Niin. Jee. Se on mukavaa, kun teet tämmösen 12 videoa. Mä joudun lataamaan sitä YouTubeen, että niinku useampia, niinku 8 tuntia. Se ei oo ihan mikään hieno asia. Miks mulla on tupo bleachia tää? En mä sitä tarvi mihinkään. Aleksi, mä haluan antaa sulle craftinootti. Awesome, hieno. Mä menen nukkuun kanssa.